Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Viime perjantaina saatiin suurin laskupäivä vähän aikaan. Mistä on oikein kyse ja onko syytä huolestua? Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Markkinoilla on ollut taas kaiken näköistä jännää tapahtumaa, että tosiaan tuossa perjantaina niin siellä keskuspankit ilmeisesti keskustelivat keskenäänkin ja saatiin isokin droppi tuolla markkinoilla perjantaina aikana. Mitä siellä oikeastaan tapahtunut? Tosiaan isoja liikkeitä, kuten tänä vuonna aikaisemminkin. SP500, tuosta viimeistä huipusta laskenut jo 7% suurin piirtein, Nasdaq melkein 10%. Eli aika nopeasti sieltä, kun kolahdettiin sinne kattoon, eli siellä laskevaan trendilinjaan ja 200 liukuvaan keskiarvoon, niin tultiinkin alas. Että en olisi itsekään uskonut, että näin nopeasti, näin lyhyessä ajassa näin paljon lasketaan, mutta niin ne markkinat vaan heiluu ja nyt ollaan taas huomattavasti heikommassa teknisessä tilanteessa kuin vaikka viikkokin sitten. Mutta mennään tuonne katsomaan tarkemmin, että mitä se on tapahtunut. No niin, eli SP500 ja päiväkynttilät taas vaihteen vuoksi, ja siinä on aika härskin kokoinen punainen kynttilä heti kättelyssä tuossa noin, ja nyt on tällä viikolla vähän pungerettu sitten ylöspäin tämän dropin jälkeen, mutta kyllä tuo aika karmivalta näyttää tuo kynttilä, että mitä siinä niin kuin oikeastaan voi nähdä tämän niin kuin markkinakehityksen suhteen? Tosiaankin tultiin aika ryminällä läpi tuosta 20 emasta ja siinä mielessä niin kuin käännyttiin teknisesti vähän heikompaan asentoon, jos niin kuin ihan teknisesti tarkastellaan. Toki toi nouseva 50 liukuva keskiarvo, niin siihen eilen osuttiin ja siitä ainakin toistaiseksi ollaan saatu pomppuun. Et siinä mielessä tuntuu, että markkina kuitenkin reagoi tämmöisiin niin kuin nouseviin liukuviin keskiarvoihin toistaiseksi. Piirsin kanssa tämmöisen niin kuin tukitasoalueen tänne. Viime viikolla piirsin tämän vihreällä värillä olevan täällä taustalla. Ja periaatteessa tämä olisi ollut ehkä niin kuin se alue, mistä mä olisin halunnut, että ennemminkin tuo markkina kääntyy ylöspäin, koska silloin oltaisiin säilytty niin kuin näiden lyhyempien keskiarvojen yläpuolella ja päästy jatkamaan ylöspäin. Et selkeästi niin kuin jonkunlaista teknistä damagea luo toi niin kuin iso punainen kynttilä tuohon perjantaina, mutta käytännössä tässä on tämä niin kuin toissijainen tukialue, tämä keltainen alue, että sen jälkeen, jos tämän alle valutaan, niin sen jälkeen tämä on niin kuin teknisestikin huomattavasti heikomman näköinen ja sen jälkeen voi ennemminkin lähteä hakemaan niitä shorttipaikkoja, jos valutaan noin alas, mutta tässä vaiheessa ei vielä tiedä, mitä tapahtuu. Et siinä mielessä tässä on kuitenkin potentiaali siihen, että ollaan vielä muodostamassa korkeampaa pohjaa. Meillä on ollut niin kuin vahva nousujakso tässä taustalla, niin ei tämä korjausliike tähän mennessä ollut mitenkään niin kuin liian syvä. Et jos mietitään vaikka niin kuin Fibonacci-tasojen kannalta, että kuinka suuri tuo korjausliike on ollut, niin tästä nähdään tosiaankin, että minne asti ollaan korjattu pikkasen tämän ensimmäisen, eli 38,2% Fibonacin alapuolelle, ei olla osuttu edes tänne 50, että käytännössä se niin kuin optimaalisin ostoalue, jos mietitään niin kuin Fibonacci-tasojen kannalta, niin on niin kuin näillä alueilla, eli juuri täällä, missä tällä hetkellä ollaan, että siinä mielessä tässä ei ole niin kuin mitään menetetty, ja tämän toissijaisen tukialueen piirsin tosiaan just tarkoituksellakin tänne 61,8 Fibon tasoille, eli sitten sen jälkeen käännytään kyllä niin kuin selkeästi heikompaan tekniseen asentoon, ja näitä kannattaa seurata näitä tasoja hyvinkin tarkasti tässä seuraavien viikkojen aikana. Jos sitten vielä vähän karhunäkemystä tuo lisää tähän asetelmaan, niin eikö tuossa Head & Shoulders-kuvio nyt vähän niin kuin triggeröitynyt, että siinä oli toi kaikista korkein huippu, niin se on niin kuin se pää, ja sitten molemmin puolin tuommoiset pienet nyppylät, jotka on sitten näitä hartioita, ja koska on valahdettu sitten sen hartialinjan alapuolelle, niin se on sitten triggeröitynyt, ja kaiken niin kuin teknisen analyysin mukaan, niin silloinhan pitäisi vetää oikeastaan koko ton kuvion korkeuden verran alaspäin. Eli se nyt on ehkä suurin piirtein 200 pinnaa, niin siinä mielessä niin tonhan pitäisi valahtaa sitten tuonne 50 liukuvan alapuolelle ja tuonne ainakin 3900 tasoille, eli just tuonne varmaan niin kuin keltaisen alueen alalaitaan. Joo, se on totta, että voidaan tehdä keissiä, että tässä olisi Head & Shoulders-kuvio ja sen targetti olisi justiinsa tuossa 3900 pisteen päällä, että siinä mielessä se osuisi tuonne niin kuin ihan alalaitaan, eli just siihen 61,8 Fibon ja 50 väliin, että siinä mielessä sieltäkin, vaikka toi targetti saavutettaisiin, niin toi markkina vielä käytännössä voi hyvin kääntyä ylöspäin, että se on justiinsa ehkä se tärkein alue siellä, mikä niin kuin teknisesti täytyy pitää, jotta tämä kuvio korkeimmista huipuista, korkeimmista pohjista säilyisi sitten niin kuin voimassa vielä.
Mä kun täällä edustan ehkä vähän semmoista pidempää aikajännettä kuin nämä SUV-veivailut, niin mä oon viikkograafia katsonut aika pitkään, ja mähän tuolla niin kuin vuoden alussa jo ilmoitin, että odotan, että se tulisi tuonne 200 liukuvalle, ja sitä ollaan tässä nyt odoteltu, ja sehän tavallaan niin kuin, vähän niin kuin jossain jaksossa puhuttiinkin, että se on tullut jo tavallaan tonne alas, ehkä vähän turhankin nopeasti, ja siitä syystä säkin uskot, että tästä olisi nyt se käänne sitten ylöspäin lähtenyt, mutta mä edelleen odotan sitä, että tällä viikkograafeilla nimenomaan tämä hinta tulisi vielä käymään siinä 200 liukuvalla, jolloin sitten saisi tavallaan semmoisen niin kuin lähtölaukauksen luvan siihen, että okei, nyt voidaan lähteä siihen kunnon nousuun. Joo, tosiaan se on ihan täysin mahdollista kyllä, ja sitähän me kanssa spekuloitiin tuossa jo aikaisemmin keväällä, piirrettiin niitä aaltoja, jotka veisi meidän markkinan sinne alaspäin, ja nimenomaan se aalto, mitä silloin haarukoitiin, niin ajallisesti sehän lähti justiinsa tästä oikeastaan elokuun lopusta syyskuun alusta, jotka on historiallisesti kaikista heikointa aikaa tuolla markkinoilla. Et siinä mielessä mäkään en uskalla niin kuin rajata pois sitä mahdollisuutta siitä, että nyt hyvinkin nopeasti valahdetaan tuonne niin kuin alemmaksi, jos tosiaankin toi uutisvirta ja niin kuin markkinahinnoittelu korkojen ja niin kuin muiden ja tulosennusteiden osalta kääntyy yhä negatiivisemmaksi siitä, millä tasolla se nytten jo on. Koska tuossa tosiaankin niin kuin erilaisia uhkakuvia on kyllä maalailtu ja pystytään maalailemaan varmaan tästä eteenpäinkin, jossa niin kuin korot jatkaa vahvasti nousua, inflaatio ei hellitäkään ja tulosennusteita on pakko laskea rajumminkin erinäistä syistä johtuen. Ja vielä semmoinen lisäys näihin pidempiin aikaväleihin, että jos me pelattaisiin vaan tätä viikkograafia tai jopa kuukausgraafia, niin nämä kynttilät ja kynttiläasetelmat ja ylipäätään, niin kuin, jos niin kuin teknisesti tarkastelee markkinaa, niin näähän ei näytä hirveän positiivisilta. Et siinä mielessä, että jos me ollaan siellä päiväkynttilöllä, niin siellä tavallaan peli on auki vielä, eikä ole sillain välttämättä selvää niin kuin suuntaa alaspäin. Mutta sitten kun katsotaan viikko- ja kuukausgraafeja, niin nämä näyttää vähän rumilta, että mikä se sun niin kuin härkän näkökulma on näihin? No tosiaan, jos lähdetään ihan sieltä päivägraafeilta, niin kuten mä oon varmaan useasti sanonut näissä jaksoissa, niin kaikista suurimmat laskut ja niin kuin ne pahimmat asiat tapahtuu aina, kun me ollaan sen 200 liukuvan keskiarvon alapuolella. Ja niinhän me ollaan tällä hetkellä. Sen takia kannattaa harjoittaa erityistä varovaisuutta tässä tilanteessa, missä me nyt ollaan, ja käyttää sitä tiukkaa riskienhallintaa silloin, kun ollaan siellä longipuolella pelaamassa, koska kuitenkin niin kuin selkeästi ollaan tämmöisellä niin kuin keskipitkällä aikavälillä, sanotaan vuoden alusta lähtien, ja niin kuin tähän hetkeen, niin ollaan kuitenkin tämmöisessä laskutrendissä. Meillä on ihan selkeä laskutrendi, ja ollaan niin kuin laskevien trendilinjojen liukuvien keskiarvojen alapuolella. Silloin täytyy olla niin kuin varovainen, mutta nimenomaan että tuntuu myös siltä, niin kuin, jos otetaan vähän makroa mukaan, että meillä on niin paljon kaikenlaisia uhkakuvia, joita on hinnoiteltu tuonne markkinalle, että jossain vaiheessa, kun markkina katsoo tosiaan sen 6-12 kuukautta eteenpäin, niin ollaan semmoisessa tilanteessa, missä ehkä ne pahimmat uhkakuvat ei toteudukaan ja pikkuhiljaa ne asiat alkaa jo paranemaankin toiseen suuntaan, jolloin sitten markkina kääntyy ennen kuin ne uutiset kääntyy hyväksi, niin se kääntyy nousuun aikaisemmin. Et se on niin kuin se, miten markkina toimii, että sitten on vaan kysymys siitä, että kuinka pitkä ja syvä tämä niin kuin laskukausi oli sitten siellä talouden tai täällä osakemarkkinan puolella on tällä kertaa. Minkälainen puhdistus tarvitaan siihen, että ollaan valmiita kääntymään uudestaan siihen nousutrendiin. No mites sitten Nasse? No periaatteessa täällä ollaan aika samannäköisessä tilanteessa kuin tuolla Sepen puolella, eli nousevalla 50 liukuvalla keskiarvolla. Toki sillä erotuksella, että täällä ei koskaan ylötettykään tonne laskevaan 200 asti, että siinä mielessä Nasdaq on ollut pikkasen heikompi. Nyt samoin tämä tiputus tuolta edellisestä huipusta tänne tämän viikon pohjiin, niin on ollut selkeästi suurempi, eli tosiaan se noin 10%. Toki myös tämä nousu oli hieman prosenteissa vahvempi kuin tuolla SP-puolella, että siinä mielessä myös tämä tiputus voi olla vähän suurempi. Ja täällä on ehkä tämmöinen niin kuin mielenkiintoinen nouseva trendilinja, joka tulee täältä kesäkuun pohjista ja jota piirrettynä näiden kaikkien muiden pohjien läpi, niin ollaan ainakin aika lähellä tässä nykytilanteessa sitä, että jos tähän osutaan, niin on mielenkiintoista nähdä siitä, että saadaanko jonkinlaista reaktioa ja alkaisiko tämä sitten osoittamaan sitä mahdollista niin kuin nousutrendiä, missä saadaan niitä korkeampia pohjia ja korkeampia huippuja. Ja jos tämä Nasse nyt seuraa SP500 siinä mielessä, että sitten kun tärähdetään taas sitten tuonne ylälaitaan, eli tuohon 200 liukuvaan keskiarvoon, niin tässähän tulee tämmöinen näppärä kaventuva kolmio, mitä ollaan ennenkin täällä tarkkailtu, että yleensä sitten hinta alkaa tiivistymään kolmion kärkeä kohti,
jonka jälkeen se sitten siitä kärjestä tai lähellä kärkeä tärähtää sitten kovaa johonkin suuntaan. Sitähän ei tiedä, että kumpaan suuntaan se on, mutta no, niin kuin mä oon tässä sanonut, niin mä oon sitä mieltä, että alaspäin, mutta ilmeisesti sä oot kumminkin vielä nousun kannalla. Joo, no periaatteessa mulla on aika neutraali kanta siinä mielessä, että nyt etenkin sen jälkeen, mitä nähtiin viime viikolla, niin tämä ei näytä lainkaan härkämäiseltä kuin ehkä aikaisemmin. Et siinä mielessä välillä on ihan hyvä, että ei ole mitään niin kuin selkeää mielipidettä, vaan ennemminkin odottaa sitten viikon tai 2 eteenpäin, voidaan muodostaa uudestaan mielipide sen jälkeen, kun ollaan nähty, että miten markkina kehittyy tuolla, minkälaista kuvioita se piirtää, osutaanko tiettyihin tärkeisiin tasoihin, saadaanko jotain hyviä niin kuin kuvioita, oli ne sitten härkämäisiä tai karhumaisia. Et siinä mielessä tällä hetkellä enemmänkin niin kuin neutraali näkemys, ja kuten sanoit, niin toi kapeneva kolmio ikään kuin kuvastaa sitä, että markkina on aika neutraalistilassa tällä hetkellä. Ja voin hyvin odottaa, että siis kaventuvan kolmion muodostuminen jatkuu tässä seuraavien viikkojen aikana, ja voi olla todennäköistäkin, että ei mennä juuri mihinkään, vaan ennemminkin mietitään hetken aikaa sitä suuntaa, kunnes päästään sinne kolmion kärkeen, ja sen jälkeen se hintaliike yleensä on hyvin vahva, oli sitten ylöspäin tai alaspäin, että se kumpaa suuntaan breikataan siitä. Tuo neutraali näkemys on siinä mielessä ihan hyvä varmasti tradeajalla, että jos sulla on jonkinnäköinen bias tavallaan sen suhteen, että mihin sä oletat sen hinnan liikkuvan, niin silloin sä näet graafeilla myös semmoisia asioita, mitä sä toivot sen tekevän. Eli sitten jos mulla on tämä laskuskenaario kumminkin päässä tavallaan vahvempana, niin mä totta kai oletan, että se tekee niitä, ja sitten kun mä näen, että hei, nyt rupeaa tulee liukuvia keskiarvoja alapuolella ja muuta, niin silloin mä tavallaan vaan vahvistan sitä mun niin kuin laskunäkemystä, mikä ei välttämättä ole oikea, mutta sitten se taas tavallaan vahvistaa sitä mun väärää näkemystä. Et siinä mielessä tuo neutraali asento ja mindsetti on varmasti ihan näppärä ja tärkeäkin itse asiassa tämmöisissä tilanteissa. Joo, ehdottomasti. Ja ehkä semmoinen kommentti, että mitä tuolla salkussa tällä hetkellä on, niin viime viikolla, kun toi markkina näytti vielä aika hyvältä, niin mä lisäsin jonkun verran osakepainoa, eli siellä on varmaan semmoinen 50% osakepaino tällä hetkellä tuossa salkussa, ja jos nyt näyttää siltä, että nämä nousevat trendilinjat ja nousevat liukuvat keskiarvot täällä menetetään, mennään pikkasenkin 2% alaspäin, niin sen jälkeen otan stopin kyllä niistä niin kuin longipositioista ja jään seuraamaan myös niin kuin positioiden kannalta täysin rannalle sitä, että mitä seuraavaksi markkinoilla tapahtuu. Mutta jos mennään vielä eteenpäin näistä jenkki-indekseistä ja kurkataan, mitä tänne Eurooppaan kuuluu, niin oikeastaan niin kuin sama laulu, eli selkeästi heikomman näköisethän nämä indeksit on. Et eilen tultiin maanantaina tänne jo aika lähelle näitä koko vuoden pohjia, eli tämä on selkeästi paljon heikompi. Pomppu oli paljon heikompi, jäätiin paljon kauemmas 200 liukuvasta keskiarvosta ja tultiin jo lähelle näitä vuoden pohjia tuossa eilen. Et siinä mielessä Euroopan heikkous kyllä hirvittää ja se energiakriisi ja talvi näyttää kyllä pahalta, että sen takia edelleenkin sama neuvo, että indekseistä pysyisin erossa Euroopassa, että osakepoimintaa toki voi tehdä. Ja täältäkin löytyy varmaan semmoisia yhtiöitä, jotka joko hyötyy tuosta energiakriisistä tai ainakaan semmoisia firmoja, joihin se ei vaikuta kovin paljon, tai semmoisia firmoja, joihin sitä on ehkä hinnoiteltu jo liikaa kun suhteessa siihen, että mitä se vaikuttaa, mutta indeksit näyttää heikoilta ja ennemmin niitä suhteellisesti vahvempia indeksejä suosin tällä hetkellä, eli niitä jenkki-indeksejä. Ja ehkä vielä viimeisenä asiana tähän, niin viime viikolla puhuttiin siitä Applen osakkeesta, joka on niin kuin kaikista suurin noista firmoista isommalla painolla noissa indekseissä, ja sitten sen kehitystä kannattaa seurata. Tässäkin nähtiin tosiaan aika nopea tiputus. Toisaalta, jos suhteuttaa taas tähän niin kuin koko nousujaksoon, niin tämä pudotus on taas jälleen selkeästi pienempi kuin mitä nähtiin tuolla indeksien puolella. Siinä mielessä tämä on edelleenkin suhteellisesti vahvempi tämä Applen osake kuin mitä nuo indeksit on. Ja tässä ollaan nyt taas niin kuin tosi tärkeällä tasolla, eli ollaan 200 liukuvalla, joka muuten on nouseva, ja täältä alta tulee taas nouseva 50 liukuva keskiarvo, eli jostain niin kuin näiltä tasoilta, jos Apple löytää tukea, niin se voi taas niin kuin antaa tukea sille koko markkinalle. Nyt kun on lämmitelty, niin lähdetään slaidien pariin. Eli mitä siellä nyt perjantaina oikeastaan tapahtui? Minkä takia markkina pelästyi niin paljon? Tosiaankin keskuspankkiirit on ollut tänä vuonna markkinan keskiössä, ja kaikki sanat ja niin kuin pienetkin niin kuin silmänvinkkaukset, mitä keskuspankkiirit tekee, niin saattaa liikuttaa markkinoita, ja kaikkia Powellin puheita seurataan niin kuin silmä kovana ja verrataan sitä, että mitä hän on aikaisemmin sanonut, että mitä sanoja siellä mahdollisesti on muutettu siellä puheessa ja mitä uusia viittauksia on ja mitä niistä voidaan sitten päätellä. Ja tässä on niin kuin hyvä huomaa se, että keskuspankkiirit
tekee tätä keskuspankkiripolitiikkansa niin kuin näiden ohjauskorkojen kautta ja kvantitatiivisen kiristyksen kautta, mutta myös näiden puheiden kautta. Eli siinäkin täytyy olla tarkkana, että mitä keskuspankkirit puhuu, koska he keskimäärin sanoo sitä, mitä he haluaisivat, että tulevaisuudessa tapahtuu. Eli käytännössä ei voida vetää niin kuin yhtä suuruusviivoa silleen, että kun keskuspankki sanoo näin, niin se on se, että mitä tullaan tekemään tai mitä taloudessa tulee tapahtumaan, vaan se on ehkä ennemminkin se, että mitä he toivoisivat, että taloudessa tulee tapahtumaan ja mitä siinä keskuspankkipolitiikassa sitä kautta tulee tapahtumaan. Ja tämäkin pitää ottaa niin kuin suolan kanssa, kuten sanotaan, ja vähän pyrkiä niin kuin lukemaan sit rivien välistä ja toisaalta katsoa sitä, että miten se muuttaa sitä markkinahinnoittelua. Ja Powellin sanat muutti markkinahinnoittelua aika selkeästi sitä kautta, että mitä korkomarkkina sanoo siitä odotuksista, että mitä keskuspankki tulee tekemään nyt. Eli me aikaisemmissa jaksoissa katsottiin semmoista käyrää, missä me nähtiin, että keskuspankit jatkaa kiristämistä tuonne niin kuin vuoden loppuun asti ohjauskorkojen kanssa, eli ohjauskorkojen nostamista, ja sen jälkeen heti ensi vuoden alussa käännyttäisikin sitten jo niin kuin laskuun. Niin nyt se selkeä muutos siinä tässä niin kuin viimeisen viikon aikana on tapahtunut, ja nyt uskotaankin, että keskuspankit jatkaa sitä kiristämistä pidemmälle ensi vuoteen asti, eikä käännä heti sitten niin kuin rahapolitiikkaa löysempään suuntaan, eli ale laskemaan niitä korkoja. Eli se on niin kuin se selkeä muutos, mikä tuolla niin kuin markkinalla tapahtui tämän puheen seurauksena, ja Powell tuossa puheessa niin kuin selkeästi korosti sitä, että keskuspankki tosiaankin haluaa nähdä, että se inflaatio lähtee laskuun, että nyt vaikka nähtiin niin kuin ekat inflaatioluvut, jotka lähti niin kuin sieltä kaikista korkeimmasta huipusta laskuun, niin se ei vaan vielä riitä, vaan haluaa, että se tosiaankin näyttää hidastumisen merkkejä se inflaatio. Sen jälkeen voidaan niin kuin alkaa miettimään sitä, että jos talous on kääntynyt jonkunlaiseen taantumaan, että kuinka sitä niin kuin taantumaa hoidetaan. Eka hoidetaan inflaatio ja sen jälkeen hoidetaan vasta taantumaa, koska tämä on niin kuin iso ero siihen, että miten keskuspankkeja ollaan ehkä niin kuin osakemarkkinan näkökulmasta ajateltu tässä viimeisen 10 vuoden aikana, koska yleensä aina kun on räsähtänyt yhtään missään osakemarkkinalla tai osakemarkkinan ulkopuolella, mikä on aiheuttanut laskupainetta osakemarkkinalle, niin yleensä keskuspankki on aina ollut niin kuin säntäämässä ensimmäisenä apuun ja tarjoamassa sitä elvytystä markkinalle, mistä markkina on tykännyt ja markkina on kääntynyt nopeasti uuteen nousuun. Tällä kertaa näyttää siltä, että näin ei välttämättä ole. Tradeajanahan sun pitää aina ajatella sitä, että mitä markkina on mieltä tästä kaikesta ja olla tavallaan sitä aina etukäteen paikalla ennen kuin muu markkina haluaa tulla sinne myös. Niin oliko tämä tieto siitä, että Fedi ei tulekaan pelastamaan markkinoita tällä kertaa, niin oliko tämä tiedossa jo markkinoilla vai tuliko tämä yllätyksenä? No jos katsotaan ihan sitä korkomarkkina-futuurien hinnoittelua, niin se muutos niissä futuurihinnoittelussa oli sen verran dramaattinen, että selkeästi tämä tuli jossain määrin yllätyksenä markkinalle, että keskuspankkiiri ei ole nytten ainakaan vielä osakemarkkinan kaveri, vaan halutaan vetää tämmöistä niin kuin selkeästi kovempaa linjaa. Eli tosiaankin, jos katsotaan vielä ihan sitä, että kuinka pitkälle niitä korkoja nyt ollaan nostamassa, niin tällä hetkellä, kun se ohjauskorko on 2,25%, niin nähdään, että kun mennään tuonne joulukuun kokoukseen, eli meillä on tässä syyskuussa, marraskuussa ja joulukuussa muistaakseni kokoukset, eli 3 kokousta vielä tänä vuonna, niin sen 3. kokouksen jälkeen, niin odotetaan, että se ohjauskorko on tuolla 3,75% joulukuussa. Ja tosiaan, kuten aikaisemmin tuossa sanoin, niin aikaisemmin kun uskottiin vielä siihen, että se ohjauskorko lähtisi laskemaan aika nopeastikin tuossa, kun mennään ensi vuoteen ja nimenomaan sen takia, että nähdään se taantuma tuolla niin kuin edessäpäin ja niin kuin, että keskuspankin täytyy myös tehdä jotain toimenpiteitä, elvytystoimenpiteitä nimenomaan sen takia ja niin kuin uskottiin, että näihin elvytystoimenpiteisiin ryhdytään heti alkuvuodesta. Nyt tosiaankin se on ainakin lykkääntynyt se, että miten nähdään, että keskuspankki toimii. Eli sitten kun mennään tuonne kesäkuuhun asti, eli 6 vuotta eteenpäin, niin edelleenkin markkinahinnoittelu pitää todennäköisempänä, että se ohjauskorko on toi 3,75%. Eli ei nähtä sitä elvyttävää rahapolitiikkaa ainakaan niin kuin aikaisemmin. Eli jos tämä nyt olikin pieni yllätys ainakin markkinoille, niin eikö tämä nimenomaan sitten taas olisi sillä puolella, että hinnat tulisi ainakin alas jonkun aikaa tässä vielä. Ei välttämättä paljon tai pitkään, mutta ainakin tavallaan sen aikaa, että markkina pystyy sitten taas pistämään Exceliin nämä ja laskemaan, että missä se oikea hinta pitäisi olla. Niin toi onkin hyvä kysymys, että kuinka kauan markkinalla sitten kestää ikään kuin se uudelleen hinnoittelu.
kun nyt selkeästi nähtiin niin kuin muutoksia noissa odotuksissa, niin kuinka kauan markkinoilla kestää, että saadaan kaikki ikään kuin uudelleen hinnoiteltua ja oikein hinnoiteltua. Yleisesti voidaan ehkä sanoa, että yksittäisten osakekurssien kohdalla se saattaa kestää muutamia päiviä, mutta tämmöisellä niin kuin koko markkinan tasolla sitä on ehkä vaikeampi arvioida, että kuinka kauan se todellisuudessa kestää. Et se voi tosiaankin olla, ja etenkin nyt, jos saadaan semmoista dataa, joka saa markkinan uskomaan, että niin kuin keskuspankki tosiaankin on näin tosissaan tämän inflaation suhteen. Että nyt jos inflaatiodata yllättää ylöspäin, niin se on luultavasti niin kuin selkeä tai aiheuttaa selkeämmän reaktion markkinalle noin niin kuin osakekurssien laskun kautta. Toki sitten taas, jos saadaan hyvää dataa inflaation suhteen, odotuksia, parempaa dataa, eli matalampaa inflaatiota, niin sitten taas luultavasti se reaktio voi olla aika vahvastikin taas ylöspäin, koska nähdään, että keskuspankin ei tarvitse olla niin aggressiivinen, koska se inflaatio lähtee tulemaan nyt alaspäin. Me täällä TCS ollaan yritetty sitä pohjaa haarukoida ja ollaan myös ajateltu sitä, että yleensä siinä vaiheessa, kun se inflaatiopiikki saavutetaan, niin markkina näkee niin paljon eteenpäin, että sitten se alkaa nousea siinä vaiheessa, kun se inflaatiopiikki saavutetaan. Niin millainen korrelaatio tässä on niin kuin historiassa ollut inflaatiolla ja kurssipohjilla? No nimenomaan inflaatiohuipuilla ja kurssipohjilla on historiallisesti ollut tosi hyvä korrelaatio. Ja vaikka tämä graafi on ehkä pikkasen suttunen, niin tuossa on tosiaankin keltaisella värillä noi inflaatiolukemat, ja sitten tuolla taustalla näkyy toi indeksin kehitys, eli tosiaankin tässä mennään tuonne ihan 60-luvulle asti, ja kuten nähdään, että aina kun nähdään noita keltaisia hurjia inflaatiopiikkejä, ja laitetaan noi pystyviivat tuohon, ja katsotaan, että missä osakemarkkina on pohjannut, niin se pohjaa aika tarkalleen yleensä noiden inflaatiohuippujen kohdalla. Nyt tosiaankin me nähtiin viime kuukauden luvuissa, että ensimmäistä kertaa selkeästi tuo inflaatio laski, ja nyt kun meillä tulee vastaan niin vahvoja vertailukausia tässä, kun mennään pidemmälle kohti loppuvuotta, niin on lähes varmaa, että tämä lähtee pikkuhiljaa tulemaan tuolta alaspäin. Eli vaikka se säilyisikin, vaikka odotuksiakin korkeammalla, niin silti sen täytyy tulla aika lähelle 6% tuonne niin kuin vuoden loppuun mennessä, jollei mitään niin kuin yllättävää inflaatiopyrähdystä vielä tästä tapahdu. Eli tosiaankin se alkaa tulemaan selkeästi alaspäin, milloin voidaan sanoa, että jonkunlainen selkeä huippu alkaa niin kuin muodostumaan tänne. Ja nyt jos historia on mikään niin kuin ohjenuora siihen, että mitä osakemarkkina tekee samaan aikaan, on se, että se osakemarkkina yleensä pohjaa hyvin lähellä sitä hetkeä, kun se inflaatiohuippu saavutetaan. Et historia ei koskaan ole ottaa tulevaisuudesta, mutta usein nähdään, että näin on. Jos katsotaan sitä, että mitä markkina hinnoittelee, niin se on itse asiassa tosi optimistinen sen suhteen, että missä inflaatio on vuoden päästä. Eli kun katsotaan näitä yhden vuoden break-evenejä, niin tästä nähdään se, että mitä markkina odottaa, että missä se inflaatio on vuoden päästä. Ja tosiaankin 2,29%, eli nähtäisiin ihan dramaattinen tiputus siinä inflaatiossa. Ja siinä mielessä se inflaatiopiikki selkeästi jäisi tähän niin kuin syksyyn 2022. Tämä on niin kuin se positiivinen spinni, jos haluaa katsoa tuolta historiasta, että mitä ne vanhojen inflaatiohuippujen kanssa on tapahtunut osakemarkkinalla, niin se on ennemmin lähempänä niitä inflaatiohuippuja se pohja kuin joskus selkeästi myöhemmin. Että tästä inflaatiostakin puhuttaessa on ehkä hyvä erottaa myös tämä jenkki-inflaatio ja Euroopan inflaatio, että nämä maanosat on nyt tällä hetkellä hyvin erilaisessa tilassa, ja kuten tiedetään, energiakriisi vaanii tuolla kulman takana, ja Euroopassa muutenkin se inflaatio lähti paljon myöhemmin liikenteeseen kuin Jenkeissä, ja Euroopan keskuspankki ei oikeastaan juurikaan tee mitään tällä hetkellä sitä pysäyttääkseen, vaikkakin itse asiassa näistä muista syistä johtuen Eurooppa on kyllä valumassa taantumaan, jonka käytännössä pitäisi sitä inflaatiota hillitä kyllä. Mutta jenkki-inflaatio ja Euroopan inflaatio on kaksi hyvin erilaista asiaa. Puhutaan tässä kohtaa vaan tuosta jenkki-inflaatiosta, koska sitä eurooppalaista inflaatioa, sitä on hyvin vaikea ennustaa tällä hetkellä tästä eteenpäin. Kaikista tästä myllerryksestä huolimatta, niin yritykset tekee edelleen ihan ennätystuloksia, mikä on vähän nurinkurista, ja itsellä on vähän semmoinen pelko perseessä, että jossain vaiheessa tuleekin yhtäkkiä semmoinen kunnon kurkipotku vielä takaraivoa, että hei, ei tämä vielä ollut tässä, että kyllä tässä nyt niinku jotain niinku tavallaan kaiken tämän sekoilun ja muun myötä, niin tässä pitäisi olla jotain seurauksia, ja tällä hetkellä niitä ei tunnu olevan. Joo, tämä on hyvin mielenkiintoista. Nyt taas, kun meillä on yksi tuloskausi paketissa, voidaan katsoa, että mitä yritykset pystyy niin kuin tekemään, niin kaikkien aikojen ennätystuloksen. Eli SP500 vuosikasvu, tuloskasvu oli 6,7%, eli siinä mielessä että tässäkin ympäristössä
missä Jenkeissä jo on käytännössä yli vuoden ajan jyllännyt toi kova inflaatio. Siellä on ollut paljon kustannuspaineita firmoilla, ne on pystytty siirtämään eteenpäin. Siltikin se ostovoima on selkeästi riittänyt siellä sitten taas, koska pystytään tekemään tuloskasvua tässäkin ympäristössä. Ja liikevaihdot kasvavat 14%, tuloskasvu 6,7%. Ja edelleenkin analytikot odottaa, että jenkkifirmat, nämä SP500-yhtiöt itse jatkaa tätä tuloskasvua ensi vuoteen, kun katsotaan eteenpäin. Et siinä mielessä niin kun, en tiedä, onko analyytikotkin syönyt jotain hopeumia tässä ja niin kun ollaan tai yliarvioidaan mahdollisesti sitä ensi vuoden tulosta. Mutta niin kuin tällä hetkellä ja tässä ympäristössä yhtiöt edelleenkin pystyy tekemään ennätystuloksia. Tuossa näkyy tosiaankin punaisella värillä nämä toteutuneet tulokset, eli ne on kaikki jo kiveen hakattuja. Ja sinisellä näkyy sitten taas toi tämän vuoden ennuste, eli minne nähdään, että tämän vuoden lopussa noi tulokset päätyy. Jos katsotaan tuonne ensi vuoteen asti, niin analytikoiden konsensus näkyy täällä, eli tuommoista niin kuin pientä kasvua ensi vuodellekin luvataan tällä hetkellä. Silloin joskus puoli vuotta sitten, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, niin silloinhan me kanssa nauriskeltiin näille analyytikon ennusteille, että miten on mahdollista, että vaikka nyt kaikki pökeleet osuu tuulettimeen samaan aikaan, niin miten on mahdollista, että yritykset takoo tällaisia tuloksia, mutta niin ne vaan takoo. Joo, kyllä tässä mitä pidempään on osakemarkkinoita seurannut ja seurannut, miten nuo yritykset pystyy navigoimaan vaikeissakin tilanteissa. Meillä on ollut kaikenlaisia isoja vaikeuksia viime vuosienkin aikana, ja yritykset on tosiaankin näyttänyt oikeastaan tämmöisen hurjan tulospompun tässä viime vuosien aikana, kun miettii, mitä kaikkea vaikeuksia tässä on ollut, että loppupeleissä kyllä ennemmin kannattaa pitkässä juoksussa olla optimisti osakemarkkinoilla, ja joskus varmaan tulee niinku semmoisia heikkojakin useita vuosia putkeen tai niin kuin isompia kriisejä, jotka todella laskee niitä yrityksien tuloksia, mutta niin kuin nämä viime kriisitkään ei oikeastaan ole laskenut sitä. Että vaikka meillä koko ajan leijuu kaikenlaisia uhkakuvia tuossa ilmassa, niin siltikään ne ei välttämättä realisoidu sitten kuitenkaan tuolla niin kuin yrityksien tuloksien puolella, kuten niin kuin, vaikka ne riskit itsessään realisoituu. Kyllä niin kuin kannattaa ennemmin suhtautua optimistisesti ja miettiä myös sitä, että jos nähdään jotain hetkellistä pudotusta jostain tietystä syystä johtuen yrityksien tuloksissa, niin sitä yritystä ei myöskään kuulu arvostaa sen hetkellisesti pudonneen tuloksen mukaisesti, vaan ennemminkin se yrityksen arvo syntyy niistä kaikista tulevaisuuden kassavirroista. Et siinäkään mielessä, että vaikka me oltaisiin tämmöisessä niin kuin hetkellisessä niin kuin tuloskuopasta, josta ollaan nopeasti nousemassa sitten taas niin kuin takaisin näihin niin kuin nykytuloksiin, niin silloinkaan ei kannata niin kuin heittää kirvestä kaivoa ja myydä osakkeita, koska se on vain hetkellinen tiputus, jonka ei kuulukaan heijastua ehkä täysmääräisesti sinne osakekursseihin. Ehkä tästä päästään sitten tuonne niin kuin yrityksien arvoon tai arvostuskertoimiin, jotka tällä hetkellä, jos tarkastellaan, niin tuolla isoimmissa yhtiöissä, eli punaisella on SP500, niin nähdään, että ollaan selkeästi niin kuin, ehkä niin kuin keskiarvon yläpuolella, jos katsotaan tämmöistä niin kuin pitkää aikaväliä, mutta ollaan kuitenkin palattu tänne niin kuin samoille tasoille, missä ollaan oltu täällä vuosina 2014-2018. Et siinä mielessä nämä arvostuskertoimet on normalisoitunut selkeästi tuolta huipusta, missä käytiin hetkellisesti ja oltiin varmaan liian korkealla. Kun taas sitten, jos katsotaan noita pienempiä jenkkiyhtiöitä, eli SP400 ja SP600-yhtiöitä, niin täällä ollaan taas tämmöisessä kriisilukemissa tällä hetkellä. Et näitä lukemia ollaan oikeastaan nähty vaan tuolla koronapohjassa finanssikriisissä, ja oikeastaan niin alhaalla ei oltu edes koskaan tuolla IT-kuplan puhkeamisen jälkeen, kuin missä nyt ollaan. Et siinä mielessä tämäkin kuva on ehkä siinä mielessä rohkaiseva, että toki nämä voi laskea vielä alemmaksi nämä arvostuskertoimet, etenkin noiden isompien yhtiöiden kohdalla, jos mennään niin kuin hyvinkin kriisiytyneeseen tilanteeseen, mutta nämä alkaa olla monella tapaa kuitenkin aika niin kuin terveellä tasolla verrattuna etenkin siihen, missä oltiin vielä vuosi tai 2 vuotta sitten tuolla noissa arvostuskertoimissa. Ja vaikka yritykset tekeekin hyvää tulosta ja tuntuu siltä, että asiat on niin kuin päällisin puolin ihan ok tällä hetkellä, niin silti tässä on nyt näitä uhkakuvia, just mitä sanoit, että leijailee ilmassa, niin siellä on muutamia semmoisia, jotka kumminkin sitten taas enteilee sitä, että se taantumasta tulisikin niin kuin pitkä, eikä lyhyt ja äkäinen, jolloin saataisiin tavallaan puhdistettua pöytä nopsasti, vaan että se venyys, jolloin sitten taas dominoefektin jälkeen, niin kaataisi sitten taas koko homma. Ja yksi näistä esimerkkeistä on asuntomarkkina, ja nimenomaan asuntomarkkina on talouden kannalta todella tärkeä, että silloin kun asuntomarkkina alkaa yskimään, niin silloin yleensä moni muukin
tuolla taloudessa alkaa yskimään. Ja nyt jos katsotaan vaikka sitä, että kuinka paljon niin kuin uusia asuntoja on myynnissä, kuinka monen kuukauden tarjonta tuolta markkinalta löytyy, niin yleensä tämmöisissä luvuissa, minne nyt ollaan hyvinkin lyhyessä ajassa pompattu, niin nähdään, että käytännössä aina seurauksena on ollut taantuma. Ja yleensä justiinsa näissä tapauksissa ne taantumat voi olla pikkasen syvempiäkin, kun se asuntomarkkina yskii. Tässä niin kuin pelkona on tosiaan se, että nyt jos me nähtiin semmoinen ehkä semmoinen pitkä supersykli tuolta niin kuin finanssikriisistä ja sitten semmoinen vielä niin kuin syklin loppusysäys tuossa korona niin kuin elvytyksen seurauksena, jonka seurauksena tosi moni esimerkiksi omaisuusluokka, esimerkiksi asunnot nousi niin kuin aivan äärettömän niin kuin nopeasti arvossaan ja sielläkin niin kuin varmasti sitä laskuvaraa on. Ja jos asuntohinnat lähtee laskemaan, niin se taas aiheuttaa erilaisia dominovaikutuksia joka suuntaan. Ja se niin kuin on ehkä tässä niin kuin tällä hetkellä isoimpana pelkona, että kun meillä on niin paljon erilaisia kriisejä ja niin kuin uhkakuvia, että jos ne dominot alkaa niin kuin yksi kerrallaan pikkuhiljaa kaatuilemaan, niin ne voi niin kuin aiheuttaa sen, että moni asia menee yhtä aikaa tosi huonosti ja sen jälkeen saadaan jonkunlainen mahdollisesti finanssikriisi kanssa aikaiseksi tästä kaikkien näiden dominonappuloiden seurauksena. Ja se on niin kuin se kaikista pahin uhkakuva, joka todellakin voisi vielä niin kuin romauttaa nämä indeksit tästä niin kuin nykytilasta. Tämä ei ole niin kuin perusskenaario niin kuin tällä hetkellä, mutta tämä on niin kuin semmoinen uhkakuva, mikä on niin kuin hyvä tiedostaa tällä hetkellä. Ja niin kuin, jos puhutaan näistä uhkakuvista, niin se on tietysti Euroopan osalta ehkä tämä kuva ja kuvaa eniten sitä uhkakuvaa nyt, kun mennään kohti talvea. Eli nämä energiahinnat ja mitä se tarkoittaa niin kotitalouksille, sille ostovoimalle täällä Euroopassa, kuin myös sitten niin kuin kaikille yrityksille, jotka millään tavalla käyttää energiaa, etenkin sille valmistavalle teollisuudelle, joka käyttää paljon sitä. Ja se tarkoittaa oikeasti sitä, että jos nuo hinnat pomppaa sillä tavalla, kuin tällä hetkellä ne näyttää pomppaavan tuossa talvella, niin se voi olla, että montaa tuotetta ei ole niin kuin kannattavaa enää valmistaa. Ja silloin ollaan tosi kriittisessä tilanteessa oikeasti, että mitä se tarkoittaa niin kuin koko Euroopan talouden kannalta. Ja tämä on varmaan niin kuin aika äärimmäinen uhkakuva, mutta varmasti tähänkin tällä hetkellä pyritään löytämään jonkinlaisia ratkaisuja. Ja nyt historiassahan me ollaan nähty, että yleensä nämä valtiot tulee aika vahvasti apuun, jos se kriisi alkaa olemaan semmoinen eksistentiaalinen kriisi jo tietyille firmoille esimerkiksi, niin se voi olla, että valtio oikeasti tulee ja maksaa tietyn niin kuin, hinnan ylimenevän sähkön kotitalouksille, yrityksille. En tiedä, miten se tulee tapahtumaan, mutta luultavasti en usko, että niin kuin yksittäiset kotitaloudet ja yritykset joutuu maksamaan sellaisia sähkön hintoja, mitä nuo futuurihinnat tällä hetkellä ennakoitulle tulevalle talvelle. Eli tässäkään ei vielä välttämättä kannata vetää niin kuin yhtäsuuruusmerkkejä sille, että näin korkea energiahinta on yhtä kuin X määrä yhtiöitä konkurssiin Euroopassa ensi talven aikana, vaan tässä varmasti niin kuin on paljon muuttuvia osia ja valtiot tulee jossain vaiheessa tukemaan, koska valtiot ei tule päästämään sitä määrää yhtiöitä konkurssiin, mitä tämmöinen sähkön hinta tulisi käytännössä tarkoittamaan. En ainakaan usko siihen, että on spekulaatio, mutta ei niin kuin ehkä kannata mennä kaikista niin kuin villiimpiin karhuskenaarioihin, mitä ehkä tuolla keskustelupalstoilla tällä hetkellä puhutaan tähän niin kuin energiaan liittyen. Ja vaikka tämä onkin ikävä juttu kotitalouksille, niin ainahan joku sektori kumminkin hyötyy. Ja nyt esimerkiksi kun oli noin Q2 tulokset, niin siellähän oli energiasektorin tulokset noussut 300 pinnaa ja pääsee itsekin pitkästä aikaa flexailemaan omalla salkulla salkkuosiossa, eli siellä on uraaniosakkeet ollut nousussa. Ja sitten salkkuihin. Ja sulla Jukka, niin sä silloin viime viikolla väänsit salkkua enemmän longiasentoon, nyt ollaankin tultu alaspäin sitten sen perjantain jälkeen. Niin nyt sitten onko sulla niin kuin jotain semmoista pelikirjaa tai pelisuunnitelmaa mietittynä tässä, että nyt kun nämä punottaa kumminkin jonkun verran, että aiotko istua näiden kyydissä sitten pidempään vai mikä tässä on ideana? No Teslan kyydissä varmasti istutaan pidempäänkin, mutta muut on kyllä liipasimellaan heti, jos valutaan sen 50 liukuvan keskiarvon alapuolelle, Nasdaq ja SP:n puolella. Että nämä oli niin kuin spekulatiivisia longeja siitä, että tämä markkina kääntyisi heti aikaisemmin ylöspäin. Nyt se tosiaan se perjantain iso punainen kynttilä, niin vei markkina vähän heikompaan tilaan, ja kuten sanoin, että näkemys on ennemminkin neutraali,
Että sitten jos lähdetään valumaan vielä alaspäin, niin nämä muut rivit aika nopeasti kyllä salkus pois. Että ei näissä viitti istua pidempään mukana, jos markkina selkeästi näyttää siltä, että se haluaa tässä syyskuussa laskea, niin antaa laskea ja lastetaan salkkuun sitten myöhemmin uudestaan. Että oikeastaan Tesla on se ainut rivi, joka jää, jos tästä vielä niin kuin semmoinen 100 pistettä valutaan tuolla SP:n puolella alaspäin, että muut lähtee saman tien pois. Mutta sulla tosiaan on hyviä uutisia täällä salkussa. Eli se iso paino tuolla uraanissa on nyt tuottanut hedelmää tässä viimeisen etenkin viikon aikana. Ollaan nähty aika hurjia liikkeitä, että alkaa nämä sun uraanifirmat näyttämään aika hyviä tuottoprosentteja, vaikka nämä ei ole hirveän pitkään salkussa ollutkaan. Joo, tämä on nyt ollut positiivinen yllätys, että totta kai niin mulla on ehkä ollut se pidempi peli koko ajan takaraivossa, että ollaan pidempään näiden kyydissä, mutta nyt tässä on tullut kaiken näköistä uutista sitten sen suhteen, että paljon ajureita, että minkä takia sitten uraani on lähtenyt nousemaan. Voitaisiin katsoa ehkä vähän sitä, että miten ne niin kuin ylipäätään on noussut tässä viime viikkojen aikana, niin tässä on tämmöinen Euroopassa listattu uraani-ETF, toki tosi volatiili ETF, että tämä ei ehkä ole ihan perinteinen indeksi-ETF, että jos miettii, että se liikkeet on niin kuin jotain maksimissaan muutaman pinnan luokkaa. Tämä on noussut viikossa 20%. Tämä on noussut todella rajusti, ja tosiaan pohjista, niin se on ollut, missä se on ollut jossain 9 pinnassa, ja nyt se on jo 13, että tässä on ihan kesän jälkeen niin noustu jo useita kymmeniä prosentteja, että tämä on ollut kovassa nosteessa kyllä tämä uraani, ja siihen on muutamia ajureita, siellä on Intiassa ja Japanissa nostettu nämä ydinvoima-asiat taas pöydälle, ja siellä aiotaan rakentaa uusia ydinvoimaloita, ja sitten tämä uraanispottihinta on ylipäätään lähtenyt nousuun taas, mikä sitten totta kai edesauttaa siihen, että nämä uraanikaivosyhtiöt sitten tai niiden kurssit nousee. Ja sitten näissä on vähän just se, että silloin kun spottihinta nousee, niin nämä kaivosyhtiöt taas sitten on vähän niin kuin vivutettuja lappuja siihen uraaniin nähden, että sitten jos spottihinta nousee vähänkin, niin sitten taas tämä niin kuin uraanikaivosyhtiö nousee sitäkin enemmän. Et sen takia nämä on näin hurjia nämä nousut, vaikka se spottihinta itsessään ei vielä ole suhteellisesti noussut edes niin paljon. Ja salkun kovimmat tuottoprosentit valitettavasti tipahti tästä listalta pois, että tuossa on nyt arvon mukaan järjestetty noin, eli siellä on se sorttituote, minkä mä otin just silloin, kun kilahdettiin sinne laskevaan trendiviivaan, laskevaan 200 liukuvaan, niin se on edelleen se sortti tuo salkussa, ja se oli ihan kiva uutinen siinä mielessä se perjantainen, että se on tuottanut nyt melkein 300% siitä, kun sen ostin, mutta edelleen tässä on pari viikkoa vielä, kun pitää kököttää sen päällä, että tässä ehtii tapahtua vaikka sun mitä. Mutta nyt siinä mielessä on ollut ihan kiva, että kun on salkku vihertänyt pitkästä aikaa, että kun tässä on kumminkin sillä junnattu paikoillaan ja menty indeksin mukana ja ei ole tavallaan ollut mitään sellaista hirveän kivaa katseltavaa, niin nyt on sentään saatu vähän kaulaa tuohon indeksiin nähden ja toivon mukaan nyt sitten päästäisiin plussallekin tänä vuonna, että jos ja kun nuo uraanilaput jaksaa vetää vielä korkeammalle, että ilmeisesti ylipäätään niin uraanilapuilla on ollut vähän kausivaihtelu ilmiö, että ne on sitten taas loppuvuonna sitten lähtenyt nousemaan, niin siinä mielessä kans ihan innolla odotan, että miten loppuvuosi tullessaan näille lapuille. Aletaan paketoimaan tältä erää tää, ja muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, ja itse asiassa semmonen pikku pyyntö vielä, että tuossa on marraskuussa 16. päivä tätä vuotta, niin sijoittajamessut, ja siellä olisi taas live-treidausta luvassa, ja jos sinne olisi halukkaita treidaajia, Jukka todennäköisesti saa treidaajia kyllä sinne jotain kavereita mukaan, mutta jos siellä kameran toisella puolella on joku innokas, joka haluaisi tulla mukaan tähän eventtiin, treidaamaan nimenomaan ja kertomaan omia näkemyksiä mahdollisesti siellä lavalla. Mä en tiedä kuinka moni on sen edellisen kerran nähnyt, mutta siellähän meillä oli tupa täynnä katsomassa, kun tyypit treidas. Sitten siinä oli koko päivän ohjelmaa. Tänä vuonna on vähän lyhyempi, että vedetään ihan muutaman tunnin setti vaan sitä treidausta, mutta jos on innokkaita, halukkaita, niin pistäkää Jukalle viestiä. Joo, tosiaankin muun muassa ottaa yhteyttä Twitterin kautta. Sieltä voi laittaa privaviestiä ja kertoa vähän siitä, että kuinka on treidannut ja mitä treidaa ja muutenkin vähän speksejä siitä omasta treidaamisesta. Ja tosiaankin ne, jotka ei halua tulla treidaamaan itse mukaan, niin muistakaa laittaa päivämäärä kuitenkin kalenteriin 16.11. Silloin voi tulla joko paikan päälle messukeskuksen katsomaan tai sitten striimataan kanssa sieltä lavalta toi live-treidaus eli päivämuistiin. Jes, ei mitään sen kummempaa. Nähdään ensi viikolla taas. Morjens! Hyviä treidejä!